Jaa, se on morjesta. Tiedättekö mitä eeppinen videosarja Savonlinna V-logi saa nyt jatko-osan part 3. Elikkä seuraavana sitten semmonen kesälomareissu, että 5 päiväksi Savonlinnaan ja sieltä vähän Kiteellekin käymään ja ennen kaikkea Jokeelle kylään. Ai että, nyt pääsee naatiskelemaan. Ei mitään, tervetuloa messiin. Let's go! Jaha, no niin, morjes! Hello! Hello! Mitäs, mitä? Ei täällä päin ei sanota noin, miten täällä päin sanotaan? No mitteis mennee tai? Mitteis mennee? Morjes täällä näin, keli on viimeisen päälle mahtava. Ja saatiin tää yksi jätkä tänne kanssa. Matka oli pitkä, mutta se ei selvisi. Matka oli pitkä ja hikinen, mutta ei se mitään. Savonlinna V-logi part 3. Ai se lähtee. Let's go! Sitten täältä lähtee 2 tämmöstä merenneitoa, ei kun saimaannorppaa, ei kun järvihirviötä. Ja sitten, heippa! Puidaan ja vedetään leukoja ja voimistellaan ja tossaakin. Sitten pudotetaan yhtä aikaa. Hän yhteen nyt. No niin, uusi päivä ja uudet kujet. Mitäs sitten? Sitä tää reenaa. Aamutreeni, sitten iltapäivällä vielä toinen. Kyllä. Vedetään paikat tohjoksi niin sanotusti. Tätä se on. Mullakin on ollut vähän kesälomaa ton treenaamisen suhteen, niin saa nähdä niin miten sä köynä sitä paikat sitten on loppureissusta, mutta ei se mitään. Hyvä seura, parempi mieli ja vielä parempi seura, niin vielä parempi mieli. Sitten mennään salille katsomaan mikä meininki. Niin kyllä. Kahdellaan siellä lisää. Yeah. Salut. Päivä 2, let's go. Paljon siinä oli painoa? 125. 125, kovaa. Oho. Come. Let's go. Helppoa ja kiva. Hyvä. Vielä haetaan yksi nätti. Ja vedään loppuun saakka. Loppuun saakka. Hyvää. Hyvin tuli. Yes. No niin, nyt on sävyyn puntit ja paita, sitten antaa mennä 60 kiloa. Helppoa ja kiva. Tulee. Hyvä. Hyvä. Oh, vois koittaa 30. Hyvä, vedä vaan. Tulee. Hyvä. Yes. Hyvä. Tulee just ja just. Hyvin se tuli. Joo, kiitos. Good. Kevyesti. No niin Tino, mitä sitten? Tässä noin 110, 124 ja 135 säkki lasteta tonne. 120 senttiä. Noni, kova. Noni, ei muuta kuin anna palaa. Yes, yes. Helppoa ja kivaa. Wow. Hyvä. Kova. Joo, sieltä lyhtöön. Yes. Hyvä. Ja vielä haetaan.
Tarkasti vaan. Ja 103.5 lähtee viimeisenä sieltä. Toi on ihan jäätävä säkki. Huhhuh. Hyvä. Hyvä. Jep. Hyvä. Kukkuna vaan. Sieltä vaan. Jes. Terve. Huhhuh, kovaa. Tinolla on siis pari viikon päästä voimamieskisaa tuolla. Oliko Lahdessa? Lahdessa. Ei muuta kuin tsemppiä kisaa. Kiitti. Noni, sieltä lähtee. Rauhassa vaan. Alemmas, siinä, ylös. Nousee, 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 nousee. Yes! Hyvä, lisää korkeutta seuraavaa sarjaa. Hyvä. Kevyyttä rauta. OP näyttää miten 64 kiloinen kahvakuula lentää. Wow. Ui. Hurjia kavereita ja hurjaa treenaamista ja hurjia suorituksia. Tää oli päivä ensimmäinen treeni, mennään tekemään ulos vielä illalla niin toinen treeni sitten telineille vähän. Nyt lähdetään kuule tuoreen muiku ostoon ja meikä paistaa äijälle, jos saadaan, niin puruven muikku. Sounds good. Ja sit maistamaan. Hyvä. Noniin, mahtavaa. Kiitos jumpasta. Kiitti. Kyllä muuten hyvää tulee. Noniin, treenaamaan sitten. Päivän toiselle jumpalle. Mitä? Ei saatu tarpeeksi yhdestä, niin lähdetään nyt vielä ulkoreeni vetää. Joo, täytyyhän nyt käydä kerta kehon päälle. Nyt on hyvin tankattu ainakin, niin jaksaa tässä. Kyllä. Just do it tomorrow. Ei tekosyitä ja silleen mitä näitä nyt on. Kovaa. Siisti. Hyvä. Kovaa. Sitten takas. Hyvä. Tulee. Hitaasti alas. Nice. Come on. Hyvä. Helppoa ja kiva. Just do it tomorrow. Sticklandi. Kova. Kovaa, pidä. Joo, siis mä niinku nojaan taaksepäin ja koitan tästä ilman. Auta sen jalkoja. Just. Okei, okay. Onko yes. Ready? Näin. Ja nyt mä lähden nojaamaan silleen, että sulla pitäisi jalat nostaa ilman. No, nojaa vähän eteenpäin. Noni. Ui. Pyrhänä se oli jo vähän aikaa. Ui, vittu. Mitä morjens? Aika hyvä! Ui. Hyvä, pia.
Kova. Minne korjata? Se on just hyvä. Okei. Okay. Just do it tomorrow. Voi! Voi! Pomppu tästä. Hui! Hui! Pau! Nyt on kamppeet pakattu, uusi päivä ja uudet kujet. Reppu selkää ja retkeilee, let's niin. go! Ja saaressa yötä totta kai. Kyllä. Tai kaksi yötä, katsotaan tuon kelien mukaan, että miten ollaan. Että kyllä. Siitä se on pitkälti kiinni. Mennäänkö torille soppaille? Ei. Ei. Käytetään rahat jäätelöön. Kyllä, nostetaan jäätelöön. Jokke, mihin me mennään? Kioski. Savon paras jäätelö on tuossa kiskassa. Ootko ihan, meetkö ihan takuuseen? Meen takuuseen, sanonko mistä, mutta on paras, on paras. Siinä se vaan maistuu parhaalta. Tälleen kesäkuumana, niin siinä on vaan sitä jotakin. Siinä on jotain taikaa, en tiedä mitä. Selvä. Siinä selvä. Se pehmis maistuu vaan paremmalta. Mutta... Joo, tämä taika päästään kohta kokemaan. Tää on nyt niinku se jäätelö. Se on tuo jäätelö. Jätski oli oikein hyvä. Kiitti Jokke. Sitten tota, niin, jotta tulee täydellinen kulttuurikokemus, niin totta kai täytyy käydä lörtsyt hakemassa tosta matkan varrelta vielä. Sikerkan leivomu on lörtsyt. Noni. Mustikka vanilja lörtsy testissä. Ei huono. Se piti ottaa lihaa lörtsy, mutta minkä takia se otti tuon? Miten niin piti ottaa? Saa sitä saa mies valita itse mitä syö. No saa, mutta se on aito okei se. Lihaa lörtsy. Minä ajattelin, no, että sinä otat sen. Mutta... Mä oon kyllä maistanut niitä jo, mä en tiedä mitä. Piti maistaa vähän, lähteä vähän reviittelemään niin sanotusti. Tästä lörtsy kun lörtsy. Hyvä kun otit. Vähän erilaisia vaihtoehtoja välillä. Kyllä kyllä. Lörtsy kun lörtsy. Hyvä se on. On se suolainen tai makki. Suomi-Savo sanakirja esille tässä kohtaa. Nyt on saatu hyvä savonlinnalainen kulttuurielämys, eli jätskiä ja lörtsyä. Ja sitten käytiin toki treenaamassa ja uimassa ja muuta vastaavaa. Sitten ollaan menossa bussilla seuraavaksi Kiteelle. Siellä tosiaan käydään nostaa veneen järveen ja lähdetään vähän veneilemään, kierteleen saaristoa, retkeilemään sinne niin. Ja vähän kalastetaan, uijaan, sukelletaan ja semmoista. No moi! Ei kiinnosta lötköpötkö. 22-vuotias. Herra jestas. Popeye, Sailor Man. Busteri R:ssä. Ei oo muuten ihan mikään normivehe. Sitten räikätään. Räkkä. Kyllä noilla käsillä kelpaa kuin veiva. Se on se kuuluisa auismomentti. Miten se meni? Meidän kaksi miehisessä miehistössä, niin sä oot kapteeni ja mä oon perämies. Perämiehen tehtävä kuuluu tarkastaa, että remmit laulaa. No niin kapteeni, tankki täyteen ja menoksi. Tankit täyteen, kyllä. Kyllä. Kaksoset. Hymyy naama ja toinen hymyy poika. Ai, kapteeni. Mä oon perämies, vaikka mä keulussa istunkin ja tossa on kapteeni ja sitten vaan menoksi. Nyt vois kysyä katsomalta, että ootteko ennen ajanut veneellä suon läpi? Ei vitsi. Tää on aika siistiä. On muuten kirkasta vettä. Tässä on suon kohdalla jopa. Todella kirkasta. Noniin. Hienoa taiturointia kapteenilta. Perämies approves niin sanotusti. Kyllä. Pistä tohon. Aivan törkeä nättiä.
Nyt on siima kireellä. Siellä on kala. Siellä on kala. Hyvä Sami. Helvetin hyvä. Enpä pitkään aikaa. Ei nyt vielä sanota yhtään mitään, mutta katsotaan mikä siellä tulee. Hirmunen jälli. Se kuule voi olla isompikin kalaa. Ui, terve, mikä vitsi, ei! Se on hauki! Ihan jäätävän kokoinen! Ota hauki! Morjes! Nyt lähti reikkä laulun! Voi moro! Se on iso jälli! Mistä sitä jarrua sai? Tuosta! No. Oh, morjes! Ui, terve! Ui, vitsi! Tuosta paha! Se on siellä! Morjes, siis ainakin 5-kilonen hauki, vitsi. Ihan jäätävä. Jäätävä jossikkä, voi moro. Oho. On hauella mitta. Tossa niinku näkyy jokeen kenkä vieressä, niin tota... Lasketaan siinä. Joo, kyllä se aika komio. Lasketaan sut kaveri takas kasvamaan, niin ei härntä sua se enempää. Näin se käy. Sinne meni. Moikka. Lähepä sieltä, kaveri. Tää oli ihan hieno kokemus. Ihan tota niin, kädettä riisi. Oli sen verran isoa. En oo siis oikeesti koskaan saanut noin isoa kalaa. On joskus nuorempana kalastanut jonkun verran. Nyt tulee muuten juttua sitten sen verran paljon, että varautukaa vaan. Mutta tota niin. Aika hauska. Hei Jokke, yläfemma vielä. Hyvää tiimityötä. Todellakin. Erittäin hyvä. Sitten voi lähteä uristelemaan. Kapteeni, paita kaasu pohjaan. Let's go! Heippa. Noniin. Annahan sitä... Siellä varmaan pärjäilet. Niin. Annahan sitä melaa tänne. Juu, pärjäilet. Siellä varmaan pärjäilet. Juu. Kiitos tästä. Noniin. Otetaan tämmönen haaste tota, niin viikko autiolla saarella yksin. Eikö se hoittu kuukaan? Noniin. Alkaa ole leiri pystyssä. Siinä on meidän hieno pressumajoite täks yöks. Kyllä on aivan 5/5, vaikka itse sanoinkin. Sitä voi yöllä sitten vähän kiristellä ja ihmetellä lisää. Se on tekijöittäisen näköinen. Se on tekijöittäisen näköinen just näin. Sä sen sanoit paremmin. Ei paljon paremmin olisi voinut sitä sanoa. Että... Eiköhän se kuule meille ihan unet tarjoa. Kyllä, kelpaa nukuskella. Sitten ruoanlaittoa ja ehkä vähän iltauintia ja sitten kötkölle. Hyvä tulla. No niin, nyt meillä on täällä keittiössä mestari vaihtunut ja Sami on vuorostaan ruoanlaitto hommissa, niin kerrohan nyt, että mitäs meille on tässä valmistumassa. Punaista ja herkullista ja ravitsevaa. Okei. Eiköhän me sillä sitten. Näillä eväillä niin sanotusti. Joo, tässä tulee tämmöstä riisihässäkkää ja tässä on vähän tonnikalaa kylkeä ja muuta, niin tota, sitten tulee jälkkäriksi tuossa nuotiolla varmaan paistetaan vähän kyrsää eli makkaraa ja sitten otetaan vähän smoothieita ja suklaata siihen päälle, niin oikein terveellistä ruokavaliota noudattaen tälleen niinku, mut sehän ei ole niin justiinsa täällä kun retkellä ollaan, niin. Tai siis voihan sitä aina miettiä, mutta ei kannata liikaa reissata, nautitaan elämästä ja sitä rata. Nyt tuli taas semmonen puheripuoli, mut joo, ruokaa tässä laitellaan. Kyllä. Hyvin tiivistetty. Ja ruoan jälkeen käydäänkö me uimassa? Kyllä voisi iltauinnin käydä tekemässä. Se on aina kivempi mennä nukkumaan sitten puhtaana. Puhtaana ja raikkaana ja virkeänä. Just näin. Tässä oli iltateen keittämiset käynnissä. Maistuuko ruoka? Maistuu. Oikein hyvä. Kiitos. Mä sain hyvät vinkit kokkiopettajalta. Kokki approves. Nice. Hyvä oli, kiitos. Ei kestä. Kyllä nyt nukuttaa hyvin näissä maisemissa, kuulkaas.
Aika räjähtänyt tämä meininki. Noni, uusi päivä ja uudet kujet. Oi oi. Kyllä. Yö oli hikinen ja inisevä ja vähän uninen. Mutta tuli paha tämäkin koettua. Ulkona nukkuminen pressu alla. Ihan. Siis tota niin, silleen hyvää vaikka itse sanonkin. Niin, kyllä. Taivas alla on oikein kiva. Joo. Ei mitään vikaa. Kyllä. Jokke, tässä vaiheessa heti aamu tulee meille, niin ruvetaan nyt ruoan laitto ja sitten aamukahvit nassuun, niin ehkä ajatuskin kulkee sen jälkeen taas. Uinilla käytiin jo. Käytiin aamu uinilla, teki hyvää yön hikkoilun jälkeen. Joo. Töttörö. Metsästäjäkeräilijät vauhissa. Unohdettiin ostaa kaupasta mustikat, mutta hätä ei ole tämän näköinen. Luonto auttaa. Ei muuta kuin omin pikku kätöisin sieltä vaan tota, niin, hakemaan mustikat aamupuuroon, niin kyllä kelpaa. Ei huono, vaikka itse sanon taas kerran. Jokela on siinä kans aika kunnon. Nami. Ihan itse poimittu marjat ja tuoreet suoraan tosta noin vierestä käytiin hakemassa. Kokin mielipide, oliks hyvää? On. On erittäin hyvä. Hyvä oli. Täällä vielä luonnon keskellä paljon paremmat. Mikä siinä on se juttu? Se on hyvä kysymys. En tiedä. Se on joku ne arvoit. Sitä voi moni spekuloida, mutta tota, jos joku pitäisi veikkaus heittää, niin mä sanoisin, että siinä on se juttu, että sä näet ihan eri tavalla vaivaa ja se palkitsee sen ruokailu ihan eri tavalla kuin kotona, että sä mikrossa nopea lämmität jotain. Se on varmasti ihan totta. Osa syy voi olla. Kyllä. Mut en tiedä. Tämmönen analyysi. Onko Jokke tujut aamukahvit sulla siellä kauassa kulussa? Hiukka mustaa tavaraa. Tai tämmöstä niinku mustempaa kuin moottoriöljy. Kyllä. Miljoona kilometriä ajettu sellainen. Se ei tällä herää niin millään. Taas nyt sitten vähän vakavoitua pikkuhiljaa. Joo, meillä on ollut hyvin hilpeä aamu täällä. Noi yöunet kummasti vaikuttaa juttujen laatuun. Vai mitä? Tahtoo vähän vaikuttaa jo. Jollain tavalla. Laadukkaampia juttuja. Kerrankin. Oi, ainakin meidän mielestä. Mm. Joo, nyt on leiri ja rinkka pakattu ja tota niin menekki on sillä valmiina lähtöön. Jokke sanoi, että se tulee hakemaan, mutta sitten tota niin, sitten kun jäät lähtee, että lykkä til vaan. Mä pärjäilen. Kyllä täällä mies ja rinkka, niin tota, mitä sitä muuta tarvitsee. Joo. Sitten on syöpötelty ja nauratti hyville vitseille koko aamu. Huonoille vitseille. Ei voisi paljon huonompia juttuja olla, mutta tota, ei se mitään. Lähdetään ryömimismoodilla. Eli trimmi ylhäällä. Joo. Päivä 4. Let's go. Tuolla kauempana näkyy jotain saaria, niin ne on jo Venäjän puolella. Nyt ollaan ihan siinä rajalla. Lähdettiin rantalomalle. Pyhäjärvi Beachille rantalomalle. Meikä teleporttas itsensä tänne näin nukkumalla sikeesti. Okei, okay, cooking time. And jamming time. Take on me, take on me. Take on me. Noni. Ruoanlaitto. Toi on sitten semmoista pöperöä, että se menee suoraan hauiksi. Tää on juuri sitä. Ei olleskaan hullumpaa. Siinä on avokadoa, pastaa ja sitten on vähän tonnikalaa, tomaattimurskaa ja paprikaa. Kyllä kokki.
mestari, kokki, kokkimestari. Yes chef. Ai ai, captain. Ai ai, perämies. Heippa. Heippa. Mikä se tuolla oikein? Terve! Onks teillä joku hätä? Pusihätä. No niin, saatiinhan se sammakkomies sieltä ylös. Onnistuuko? Tarvitsi apua. Kyllähän se punnertaa itsensä. Oi, merihirviö. Saapun! Moi! Nyt on tämäkin merihirviö pelastettu. Antaako kapteeni lähtöluva? Antaa. All good, everything. Let's go. Eletään kuin viimeistä päivää, eli reissun viimeistä päivää, ja mennään treenaamaan kohta kuin viimeistä päivää Pajarin puntille aamutreeni, aamujumppa luvassa seuraavaksi. Kyllä. Sillä viisi. Kyllä. Avataan vähän paikat tuosta veneilyn ja saaressa olon jälkeen, niin vähän semmoista herättelevää reeniä. Jokin herättelevä reeni on se, että se tekee 100 kiloa lisäpainon dippejä, 200 kilon kyykkyä ja 300 kilon maastavetoa ja 150 rinnallevetoa ja sitten lisäpainon leuat siihen päälle vielä palauttava lopetus, semmonen 80 kiloa lisäpainoa leukeen. Niin no, lukemat oli vähän mitä oli, mutta... No niin, sit on rinkka pakattu taas ja matka jatkuu. Kyllä. Tää oli tämmönen reissu tällä kertaa. Kiitos Jokke. Kiitos Sami. Oli hauska. Oikein huikeeta. Viimeisen päälle. Sain vielä kyydin tänne Savonlinnaan takaisin, niin pääsee tästä junaan kyytiin ja sitten takaisin kotia kohti. Näinpä. Kyllä. Mahtavaa kun kävit ja turvallista matkaa ja ensi kerran seikkailuihin. Kyllä. Ensi kertaan näemme taas. Ja kiitos kun katsoit video. Jos tykkäsit, peukku pystyy ja näin. Tuttuun tapaan näin. Mitä näitä nyt on? Ei mitään. Kiitoksia. Kiitos Jokke. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos kaikille katsojille. Ja... Trilogia saatu päätökseen. Eeppinen kolmiosainen videosarja. Näinpä. Ei mitään. Siihen on hyvä päättää. Kiitos. Se on moro. Moro.